Smack yhtä laulaa suomeksi. Ei. Mitä se puten englanniksi? Ei. Se on mahdotonta, mä en osaa. Mitä teille tulee mieleen? Mutta se haittaa. Vaikkapa... Se ei itäkään haittaa. Sano, Klaari, mitä sulle tulee mieleen sanasta maalaisuus? Ämmätään järvet, puiminen, lungiolo. Pelto. Mikälainen on maalainen henkilö? Maalainen henkilö? Vaikee. Minkä maalainen? Sano sä, mitä tulee sanasta stadilainen mieleen. Kerro. Se on oikeesti niinku sillä sillä pysty sanoa, siis mitä se mulla tuo niinku siis tarlaisesta sillä tavalla, mutta siis niinku siis helvetin hieno, että siis niinku annat semmosen vinkin, siis mutta niinku semmonen juttu tulee sillä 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 sillä